Mun nimi on Liisi ja tänään tehdään sun kanssa vähän resonanssiharjoituksia. Eli lähdetään tekemään tämmöistä harjoitusta, joka perustuu Fröschelsin pureskelumetodiin ja kansanomaisesti usein tunnetaan nimellä mussutusharjoitus. Lähdetään siitä, että lähdet tekemään M-äännettä niin, että samalla liikuttelet leukaasi vähän niin kuin jauhaisit purukumia tuolla takahampaiden välissä. Eli ja voit kuvitella, että sulla on tuolla takahampaiden välissä semmoinen hammasharjan mentävä aukko koko ajan ja kieli pysyy suun etuosassa, että se ei painu sinne kohti kurkkua. Ja tee laajaa kaarrosta niin, että saat noi purentalihaksetkin sieltä töihin ja samalla niitä rentoutettua.